kun sehän on vittu perjantai ja kohta alkaa viikon viimeinen jumppa ja näin poispäin. Joo, nyt on reenit pulukassa ja lähtee kotiin suihkuun ja näin nikkästi. Viikonloppu minä sitten tosiaan leppäilen ja maanantaina tuossa reenit sitten jatkuu. Huomenna olisi tosiaan ja sitten pitäisi lähteä käymään matkuksessa ja eipä sitä tänään ihmeitä ohjelmassa ole sitten oikeastaan muuta. Tännehän minä yhden koostevideon on tuossa laittanut uomusta. Tein semmosen pikku koosteen ja tuos ja välillä aina tuikkalle niitä kun silloin kun kerkii ja aina tehdä tuossa jossain välissä. Siinäkin omaa hommansa aina niistä pätkistä tosiaan ehtiä niitä. Laavi hattua siitä. Tuomusta tullut ostettua testiin. Piifierky. Petteri. Tuon näköisiä kavereita. Oh. Hyvä makuna. 5/5 annetaan näille. Arvosana. Katsotaanpa siitä yksi kommentti nyt. Tämä nyt on ensinnäkin semmonen, että tällähän ei pysty tästä vastuttamaan mitään, että suomalaisilla on liikaa aikaa paskaan, tai suomalainen seuraa valtamedian paskaa ihan liikaa. Tai asiaksi käyttää tätä kanavaa jollain tapaa yleishyödyllisesti ja jakaa noille 30 000 skruppipers jotain asiaa asiasta. Kaikki meille on kerrottu ja toistettu historia on täyttä potaskaa, että aiheita kyllä piissaa muuhunkin kuin Angry Birds Mutantturtle -lässytyksessä. No, sehän on semmonen homma edelleenkin, että katsoja valittoo, mitä se kattoo sieltä minun kanavalta. Ja mitä se ylipäätäänkin kattoo sille YouTubessa, että tällä kanavalla on tämmöstä. Sinne tullaan Angry Birdsia ja sinne tullaan kuule Turtlesia ja sinne tullaan sitä ja tätä. Joskus sillä puhuttaa asiakin, mutta ei tämä kanava perustu semmoista. Siellähän löytyy, YouTubehän on täynnä, että siellähän löytyy sitten kanavia, missä puhutaan asian, tehdään pelkästään asiavideoita, niin silloin pitää siirtyä semmoisten kanavien pariin. Tällä kanavalla tulee paskaa jatkossakin, joten hei hei!